tapahtuu. Olisi mielenkiintoista nähdä, jos on saatu kuvanauhalle tämä Strollin ulosaja. Tässä tulee. Tässä tullaan. Stroll menee jo kyllä aika limitillä tossa, kun mennään kantareihin yli. Ja toi oli vasta mutka. Joo, nyt seiska. Oi, oi, joo, oi, ihan oi, lähti oi, linja menemään kyllä liian pitkäksi tosta noin. Menti jo kantareihin yli ja ihan... Oli ajovirhe. Ajovirhe, joo. Päästi vaan auton ihan liian pitkälle ulos tosta mutkasta. Oltiin metri jo väärällä linjalla ja sen jälkeen paukkuu ja rätisee. Mutta onneksi näytti menevän aika sivuttaa vanteilla. Otti ton pahimman iskun tossa. Toki etusiipi saa tässä vaiheessa vähän siipeensä, niin kuin sanotaan. Mutta ainakin Williamsilla lienee täällä enemmän etusiippiä mukana kuin Barcelona ensimmäisellä testiviikolla, jolla on hyvin lähes kosmeettiselta tuntuva pieni vaurio etusiipeen. Katsotaan silloin Williamsin testit ensimmäisellä testiviikolla ensimmäisenä päivinä. Täysin oma moka, ei sille mihinkään pääse. Lance Stronglin ajovirheeseen päättyy nyt kanadalaisen kolmas harjoitus. Kyllä voidaan tuosta penkin ja ratin välistä etsiä tällä kertaa vikko. Kyllä voisi sanoa, että right frontki, eli Stroll kommentoi siinä, että vain takaa oikea, mutta kyllä se on edessäkin. Strollin isä myös.